Moi vaan kaikille ja oikein hyvää alkanutta vuotta 2015. Tästä tulee ihmeellinen vuosi, niin kuin varmasti oot kuullut, Homin sunnuntait saa alkunsa. Ja se tapahtuu niinkin pian kuin tulevana sunnuntaina 11.1. Just näin, eli tänä sunnuntaina Kampus Ranta, Kampustalo, Seinäjoki sali. Kello 17 nähdään Homin historian ensimmäinen sunnuntai. Ja täytyy sanoa, että me ollaan todella innoissamme. Tuosta sunnuntaista tulee mahtavaa ja tiimit on tehnyt mahtavaa työtä. Ja mä uskon, että siitä tulee jotain semmoista, mistä sä et missään nimessä halua jäädä paitsi. Jos sä ite oot lapsellinen tai sulla on lapsia, niin kaikille yli 3-vuotiaille on omaa suunnattua ohjelmaa, nimittäin Home Kids saa myöskin alkunsa tulevana sunnuntaina. Joten tuo lapses ajoissa paikalle, että saadaan kaikki tarvittavat tiedot ylös ja noin päästään turvallisesti eteenpäin. Siellä on teemana karnevaalit, eli on pomppulinnaa, hattaraa, popparia, kasvumaalausta, kaikkea mahdollista, joten vanhemmat voitte hyvillä mielin tuoda lapsenne Home Kidsiin ja suunnata itse sitten tonne salin puolelle Home ekaan sunnuntaihin. Me ei voida painottaa liikaa sitä, että kaikki on tervetulleita ja tänne on täysin vapaa pääsy, ei maksa mitään, joten rohkein mielin vaan mukaan. Just näin, jos siellä on joku, joka sä mietit siellä, että voinkohan mä tulla tonne, niin ehdottomasti voit tulla, oot lämpimästi tervetullut ja muistakaa tulla hyvissä ajoin paikalle, että saatte hyvän paikan todistamaan meidän kanssa yhdessä Homin historian ekaa Homin sunnuntaita. Sunnuntaista tulee mahtavaa ja olisi mahtava nähdä sut siellä. Sunnuntaina nähdään.